He olivat tavallisia teinipoikia. He asuivat vaurassa, jopa tylsässä lähiössä. Heidän vanhempansa olivat korkeissa valtion viroissa. Koulutoverit muistavat heidät ystävällisinä ja jopa nössöinä. He eivät olleet niitä, jotka tappelivat välitunnilla ja joutuivat jälki-istuntoon. He päättivät tappaa. Puhutaanko 3 mankaalaisista ja 1 matinkyläläistä teinipojasta, jotka ampuivat Martti ja Elise Heinon ja heittivät ruumit jääkiekkokassissa mereen? Ei, vaan alle 20-kymppisistä amerikkalaispojista, jotka koulunkäynnin ohessa rakensivat koko maan kattavan huumeverkoston Pohjois-Virginian rauhallisessa lähiössä viime vuosien aikana. Kun yksi poika jäi toiselle velkaa, hänet teloitettiin keväällä autonsa. Espoolaispoikien tapauksessa huumeilla ei tiettävästi ollut osuutta rikokseen. Mutta muuten rikos muistuttaa hämmästyttävästi Yhdysvaltojen viime vuosien teinimurhia. Muistatteko Columbinen koulun Coloradossa, jossa 17- ja 18-vuotiaat pojat surmasivat 13 ihmistä ja itsensä 1999 kysymysmerkki? Tai Santanan koulun Kaliforniassa, jossa 15-vuotias poika tappoi 2 ihmistä ja haavoitti 13 maaliskuussa? En minäkään.